Notre Damen tuomiokirkko, Eiffeltorni, Louvre, Riemukaari. Totta kai ne kaikki täytyy nähdä, mutta tosiasiassa Pariisi on kyllä paljon mielenkiintoisempi paikka. Tässä on Pariisin strateginen keskipiste, Saint-Germain-le-Prén aukio, jonka ympärillä kaikki oleellinen tapahtuu. Historialliset kahvilat Pariisin vanhimman kirkon katveessa houkuttelevat yhä tähtiä ja nokkamiehiä. Tosin presidentti Hollande käy täällä Montparnassen kahvilassa. Mutta Saint-Germain-de-Préllä ovat muut kirjaimellisesti kotonaan. Jean-Paul Belmondo asuu tämän portin takana. Catherine Deneuve katsoo aukion poikki ikkunastaan Da Vinci-koodin kirkkoa. Ja tätä vanhaa katua, joka mainitaan jo kolmessa muskettisoturissa, kutsutaan nykyään Depardieun kaduksi. Ja jos sattuu olemaan ylimääräistä pikkurahaa, niin tuossa takana oleva talo kuuluu Gérard Depardieulle ja se on nyt myytävänä, hinta 50 miljoonaa euroa. Jos pikkurahaa ei löydy, niin viereisessä tähden ikiomassa bistrossa voi käydä edes maistamassa hänen tilansa viinejä. A votre santé? Ja samalla kadulla käytävän kätköstä löytyy myös Dominique Strauss-Kahnin, kansainvälisen valuuttarahaston entisen kohupääjohtajan suosima parinvaihtoklubi. Loput yhtä hyödylliset vinkit löytyvät kirjasta, jossa paljastuu myös se, mistä löytyvät alennusmyynnistä tietysti parhaat ruutuvaatteet. Ja uskokaa tai älkää, sekin paljastuu, mistä apteekista saa parhaat ryppyvoiteet todella pilkkahintaan. Sen jälkeen voikin jo tyytyväisenä köllähtää viehättävän, mutta silti edullisen perhehotellin katossänkyyn ja etsiä kirjasta seuraavan päivän vielä paremmat vinkit.